Sitten tässä kakkososan viimeisessä videossa pohditaan sitten hieman tarkemmin tätä yritysten organisointia ja yritysten roolia markkinataloudessa. Eli me ollaan nyt puhuttu kysyntä- ja tarjontafunktioista ja markkinoista ja tarkasteltiin tuota yrityksen voitonmaksimointia hieman matemaattisemmin. Puhutaan nyt sitten vielä hieman yrityksistä, ja tämä liittyy tuohon luvun 6 asioihin korreluussa, mutta tuossa Kore-talouskirjassa, mutta en mene tähän tavallaan sillä lailla hirveän syvällisesti kuitenkaan. Yritän pikkasen tavallaan enemmänkin sitten hahmottaa tätä yrityksen, miten yritykset organisoidaan ja miten se taas vaikuttaa sitten tähän yrityksen tuotantofunktioon. Eli tässä on sieltä Koren kirjasta otettu tämmöinen havainnollistava kuvio näistä tavallaan yrityksen eri toimijoista. Jos mietitään ihan semmoista hyvin pientä yhden omistajan yritystä, niin periaatteessa sama henkilöhän voi olla yhtä aikaa sekä omistaja, johtaja että myöskin ainoa työntekijä. Eli silloin tietenkin tämmöinen yrityksen koordinaatio ja tämmöinen erilaisten niin kuin toimien koordinaatit sujuu hyvin juohevasti olettaen, että henkilö pystyy itse johtamaan itseään. Mutta sitten kun toiminnan mittakaava kasvaa hieman, niin usein sitten tavallaan tämä yrityksen omistus ja sitten tämmöinen yrityksen tämmöinen päivittäinen johtaminen ja sitten varsinaisesti nämä työntekijät, niin nämä eriytyy näihin kolmeen eri rooliin. Ja jos me nyt yhdistetään tämä nyt sitten siihen, mitä puhuttiin aikaisemmin tuossa tuotantofunktioista, niin periaatteessahan näillä on myöskin selkeät roolit sitten näiden tuotantopanosten suhteen. Eli omistajat tietenkin organisoi tämän pääomapanoksen koo, eli he voi pistää sinne omaa rahansa, eli tehdä tämmöisiä oman pääoman ehtoisia investointeja. Sen lisäksi he pystyvät tietenkin hankkimaan muualtakin rahoitusta, ottamaan lainaa, eli esimerkiksi pankit on siinä tärkeässä roolissa sitten tämmöisen vieraan pääoman hankkimisessa, jolloin sitten saadaan tämä tämmöinen pääomapanos koo, jolla sitten hankitaan koneita ja laitteita ja rakennuksia ja tämmöisiä työvälineitä. No sitten tuo alapuolella on tietenkin nämä punaisella merkityt nämä työntekijät. He tietenkin sitten tarjoavat tämän oman työpanoksensa L tänne tähän tuotantoon. Eli sieltä tulee ne tuotantofunktiossa oli sisällä ne K ja L, niin periaatteessa ajatellaan, että se työpanos L tulee näiltä työntekijöiltä ja pääomapanos K tulee näiltä sitten yrityksen omistajilta ja plus sitten tietenkin voi olla, että sitä hankitaan myöskin ulkopuolisilta rahoittajilta. No sitten tietenkin tämä yrityksen johto on hyvinkin tärkeässä roolissa siinä mielessä, että käytännössä he sitten yhdistävät nämä työ- ja pääomapanokset ja pyrkivät sitten tekemään näitä tämän tyyppisiä päätöksiä päivittäisellä tasolla, että kuinka paljon tuotetaan, kuinka paljon tarvitaan työpanosta, kuinka paljon pääomaa ja näin poispäin. Eli johtoperiaatteessa sitten niin kuin, tavallaan sen tehtävä yleensäkin on niin kuin toteuttaa sitä niin kuin päivittäisellä tasolla. Sen sijaan ehkä sitten tuo hallitus ja omistajat sitten tekee tämmöisiä niin kuin pidemmän linjan strategisia päätöksiä, että esimerkiksi jos siirrytään esimerkiksi ulkomaan markkinoille tai tehdään tämmöisiä jotakin muuta, siirrytään toiselle toimialalle tai tämmöisiä strategisempia päätöksiä, niin siellä yleensä sitten on se hallitus niitä tekemässä. Mutta sitten tämmöisiä päivittäisiä sitten taas tekee tämä tämmöinen palkattu johto. No nyt sitten on myöskin paljon taloustiedestä pohdittu tätä tämmöistä, että miten nämä tämmöiset tavallaan tämän yritysjohdon ja sitten toisaalta omistajien nämä tämmöiset tavoitteet saataisiin yhteneväksi. Et puhutaan tämmöisistä vähän niin kuin päämies- ja agenttiongelmasta, että kuinka me saadaan se johto sitoutettua sitten näiden tekemään niin kuin ne omistajat haluaa tai tekemään omistajille edullisia
päätöksiä. Et periaatteessahan tässä voisi olla sellainenkin mahdollisuus, että johto nyt sitten liittoutuu noiden työntekijöiden kanssa ja tavallaan näitä omistajia vastaan. Et siitä onkin sitten paljon, paljon taloustieteessä tämmöistä kirjallisuutta, että kuinka paljon sitten, kuinka tämmöiset tavallaan kannustinjärjestelmät saataisiin luotua, että sitten johtaja tekee sitten omistajien edun mukaisia päätöksiä. Ja esimerkiksi sen tyyppisesti voidaan menetellä, että johtajalle esimerkiksi annetaan jonkunlaisia optiojärjestelyjä, että tavallaan se johtajan oma palkkio riippuu siitä, että kuinka se pääoman tuotto kehittyy. Tai sitten johtajaa sitoutetaan antamalla myös esimerkiksi sitten niin kuin jonkin verran osakkeita, että hän tulee tavallaan tuonne omistajien leiri, ja totta kai niin kuin optioiden kautta hän saattaa myöskin tulla siihen järjestelyyn mukaan. Et erityisesti tietenkin johtajan ja omistajien kannustimia on paljon pohdittu. Ja tietenkin työntekijöitä voi suuressa yrityksessä olla suuri määrä, mutta myöskin tietysti työntekijöitä voitaisiin vastaavalla tavalla tietenkin kannustaa, että työntekijöiden palkkaus riippuisi jollakin tavalla tuosta yrityksen tuottavuudesta, tai myöskin työntekijöille voi olla jonkinlaisia optio-ohjelmia, että työntekijät myöskin voi niin kuin, saada sit osansa siitä pääoman tuotosta tai päästä mukaan sinne osakkeen omistajiksi. Ja sekin on tietenkin tärkeää, että kuinka sitten työntekijöiden kannustimet saadaan. Mutta tietenkin monesti tietenkin työmarkkinajärjestöissä on tavallaan sitten taas niin, että tavallaan halutaan se työntekijän palkka turvata, että riippumatta siitä, miten se yrityksen tulos kehittyy, niin työntekijä voi luottaa siihen palkkaansa. Ja tietenkin tärkeä erohan tässä usein on se, että omistajat kantavat sen yrityksen riskin. Että työntekijöille täytyy maksaa palkkaa riippumatta siitä, että tuottaako se yritys voittoa vai ei. Mutta sitten omistajien täytyy kantaa se riski, ja jos yrityksellä menee huonosti, niin se heidän tuotto sille sijoitetulle pääomalle voi olla heikko tai jopa negatiivinen, eli he voi jopa menettää rahansa siinä yrityksessä. Eli tämmöiset tietenkin asiat vaikuttaa siihen, että millä ehdoilla, mikä on sen pääoman hinta, mikä on työpanoksen hinta, ja toisaalta myöskin se, että miten sitten tämä tuotannossa kertynyt arvonlisäys sitten jaetaan näkö työpanoksen ja pääomapanoksen kesken. Eli tietenkin tähän, koska tähän pääoman omistajalle sisältyy tämä tämmöinen yrittäjän riski, niin sitä riskistä täytyy tietysti jotakin maksaa. Ja nyt sitten tietenkin tämä tämmöinen funktionaalinen tulonjako, että miten sitten yli ajan esimerkiksi tämä arvonlisäys jaetaan sitten työn ja pääoman kesken ja miten se kehittyy, niin se on yksi tämmöinen mielenkiintoinen kysymys myöskin ihan yhteiskunnan näkökulmasta myöskin. Ja se on myöskin taloustieteen tutkimuksen kohteena. Monissa aika viimeaikaisissa tutkimuksissa on myöskin havaittu, että pääoman osuus on ollut kasvussa, ja toisaalta sitten taas tämä työpanoksen osuus tulonjaossa on pienentynyt ajan myötä. Ja sitten myöskin sen yhteys tuonne tuottavuuskasvun taantumiseen on myöskin herättänyt paljon, paljon kiinnostusta taloustieteessä. Eli tämän tyyppisiä kysymyksiä myöskin, kun mennään ihan sinne yrityksen sisälle, eikä oteta pelkästään tämmöistä tuotantofunktiota ikään kuin tämmöisenä mustana laatikkona, johon tulee työtä ja pääomaa, niin päädytään tämmöisiin monenlaisiin kysymyksiin myöskin, että mikä on tavallaan omistajien ja työntekijöiden ja johdon rooli, ja millaisilla kannustinjärjestelmällä heitä voitaisiin kannustaa, minkälaisilla palkkausjärjestelmillä saadaan työntekijät sitoutumaan tähän yrityksen voiton maksimointiin ja näin poispäin.
Mutta ei mennä niihin nyt sitten tällä kurssilla kuitenkaan sitten sen tarkemmin. Eli sitten seuraava kolmosaihe, mennään enemmän tänne hyvinvoinnin taloustieteeseen ja ihan ensimmäisellä videolla otetaan sitten tuo kuluttajan ja tuottajan ylijäämä tarkasteluun. Jatketaan silloin.